Moikka, täällä ollaan. Se on 9. leiripäivä, eli viimeinen kokonainen leiripäivä, eli 9. haasteen vuoro. Saataisiko haaste, kiitos. Roihu Radio. Olkaa vähän ennen 16 Roihun radiolla. Loput saatte tietää siellä. Oi ei. Nice. Tästä tulee hauskaa. Ai jännää. Meillä on meidän bucket lististä, että pitää päästä Roihun radioon, joten tähän sopii. Ei vitsi. No, paljas kello. Meillä on 10 minuuttia aikaa. 10 minuuttia sitten lähdetään showhun. Ei vitsi. Joo, ja meillä on tietovisa, joka liittyy meidän Roihun radioon. On se kuunnellut radiota. No kyllä se Markku meidän teltassa soi. Nyt testataan. Tässä on sellaisia kysymyksiä, missä kysytään jotain vittua, niin sitten otetaan se, joka vastaa lähimmäksi. No niin, kello käy 4 ja kuuntelet Roihun radiota ihan pihalla ohjelman studiossa Tyry ja Aleksi. Ja sitten meillä on starttaamassa täällä kisa ja ollaan saatu tänne kisailijoita. Meillä on täällä Maria, Anni ja Taneli. Terve ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Te ette ilmeisesti ihan tiennyt, että mistä on kysymys, kun teidät tuotiin tänne jonkun toisen toimesta. Oliko näin? Joo, siis me ollaan YouTube-tiimi ja meillä on näitä haasteita ollut koko tämän leirin ja nyt on tämä on niin kuin meidän viimeinen haaste ja ratkaiseva ilmeisesti myös, että meillä on tasatilanne pisteessä, niin katsotaan nyt, että kuka vie tämän skapan meistä kolmesta. No niin, mutta nyt kuitenkin meillä on täällä Roihu radioaiheinen kisa. Meillä on tuolla 10 kysymystä, jotka me luetaan. Aleksi lukeutetaan kysymys kerrallaan ja vastausvuoron saa huutamalla oman nimensä. Ja jos menee väärin ja Aleksi näin tuolta kertoo, niin sitten taas jälleen oman nimensä huutamalla saa toinen vastausvuoron. Ja ilmeisesti selvää, onko kysyttäviä? Ei ole. No siinä tapauksessa aloitetaan. Eli ensimmäinen kysymys. Minä päivänä Roihuradion ohjelmalähetykset alkoivat? Eli meillähän on 3 ohjelmaa, mikä kiertää tässä joka päivä. Paneli saa vastuun. Riittääks viikonpäivä? Joo, riittää. Torstaina. Aivan oikein. No joo. Ensimmäinen päivä tosiaan meillä oli tämmöstä raksailumusaa ja toisena päivänä, toisena leiripäivänä ja torstaina aloitettiin sitten ohjelma. Mennään toiseen kysymykseen. Montako henkeä on Roihuradion tiimissä? Anni taisi olla nopeammin. 9. Aivan oikein. Kyllä, se on aivan oikein. No sitten katsotaan, että kuinka hyvin teillä on hallussa meidän ohjelma. Eli mitkä 2 toistuvaa teemaa löytyy ihan pihalla ohjelmasta? Taneli. No olisiko toinen kisa? Joo, ei kyllä ihan sitä haeta, mutta... Kyllä se mun mielestä on kuitenkin, koska onhan se. Joo, mikä toinen? No toinenhan totta kai päivän arvoitus. Kyllä meillä taidetaan joutua paljastamaan, että mitkä on. Joo, eli meillähän on yleensä aina tästä alkulähetyksestä, meillä on sellainen ollut kahvilakierros, ollaan käyty kahvilassa ja arvosteltu tuoteen. Se on se mieluista, se on tosi hyvä. Ja sitten jälkimmäisellä tunnilla me ollaan monesti puhuttu luontoaiheista tai retkeilyaiheisista asioista. Niin, luonto ja retkeily on sitten se toinen, että ollaan puhuttu vähän kaikista mahdollista nukkumapatjoista, retkipatjoista, sitten ollaan retkeilystä ylipäätään ja vähän meripartioinnista ja kaikista tämmöistä ollaan juteltu. Se on ollut se luontokapparetkeily. Seuraavaksi on sitten, että montako kertaa Roihu-biisi on soitettu radiossa? Marja? Joo? Olisiko 70? 70 on arvattu. Taneli. Se Roihu-biisi soi varmaan tunnin välein vähintään. Mä veikkaan, että 80. 80? No, mitä sä Anni veikkaa? Mitä sä Marja sanoo? 70. Mä sanon 50. 50? Tarkistapa kyllä. Me lasketaan. Meillä on tämmönen ihan lista tähän. Hetki pieni. Joo, kyllä tästä jos äkkiä laskee, niin ruotsinkielistä on soitettu 6 kertaa. Englanninkielistä ollaan soitettu 9 kertaa. Ja suomenkielistä ollaan soitettu 20 kertaa. Meni kaikki, mutta Anni voittaa tämän kysymyksen, että sieltä tulee Annille piste. Mikähän tässä olisi yhteensä sitten, jos tuossa taas kertaa 20 ja 35 kertaa. Saattaa olla jotain pieniä unohduksia, mutta kyllä aika tarkkaan tiedetään, että se on tässä. No niin, sitten on seuraava kysymys. Mikä kilpailu on jatkunut läpi leikin? Taneli saa vastata. Instagram-kilpailu. Kyllä, hyväksytään. Hashtag Roihu Radio-kilpailu on meillä ollut.
Sehän päättyi juuri ja me julkistettiin voittaja just ennen kuin tulitte. Jos ette silloinkaan kuunnellut, niin... Kuunneltiin. Taneli oli ääni. Seuraavana kysymyksenä on, mikä on radion sähköpostiosoite? Sitä ollaan paljon täällä kerrottu ja sinne on tullut paljon kommentteja. Voi Taneli saa vastata. Olisiko radio@roihu2016.fi? Ei oo. Ei ole Tanelilta tullut yhtään sähköpostia kyllä meille. Ei ole tullut. Ei ole esimerkiksi toivebiisiä tai juttu aiheita lähetetty Tanelilta. No Anni. Olisiko Roihu Radio@roihu2016.fi? Ei. Nyt ollaan jo lähellä. Sieltä tulee. Olisiko se olla Roihu2016.radio? Ei oo. Vieläkö joku haluaa veikata? Ei ole pieni. Se on. Ei tai ole. Me ollaan paljon siitä kyllä puhuttu. Ollaan kyllä joka lähetyksessä varmaan. Kertaalle ainakin. Ei tainnut nyt löytyä. Ei kyllä. Kyllä se on roihuradio@gmail.com. Se on jo lähellä. Niinkin lähellä oli. No, lähin arvaa. Katsotaan miten tarkkaan tuotte kärryille meidän ohjelmista. Mihin aikaan radiossa soi päivän tasalla? Siellä, tuohon meidän pleksille vilkuilla, että lukisiko ne jotenkin siellä. Ei tajua ihan läpi nähdä. Ei ole kyllä tietoa nyt, jos seuraava tulee. Taneli veikkaa. Olisiko 12.2? Ei oo ihan. Anni veikkaa. 10.12. Ei oo 10.12. Marja veikkaa. 12.1. Ei oo. No Anni, saanko vielä yrittää? Anni yrittää. 11.1. Ei. Meillä on siis 3 joka päivästä ohjelmaa. 2 eka on 3-tuntisia ja tämä 3 on 2-tuntinen. Ja ensimmäinen, eli aamukahvit, niin soi 9.12. Toinen päivän tasa ja soi 12.3. Ja sitten tämä meidän ihan pihalla soi 3-5. Se on jo lähellä. No, aika lähellä. Se on hyvä, että me opitaan näitä ikänä päivänä. Kyllä. Voisitte kuunnella. Kuunnellaan vaikka lähetykseen. Onko radio vielä huomenna? Ei, ainakaan. No, virallisia lähetyksiä ei ole huomenna. Seuraavaksi sitten mennään tuonne meidän aamuohjelmaan. Mikä toistuva vartti on ollut joka päivä aamuohjelmassamme? Marja. Onko se joku kahvihetki? Ei ole aamulla oltu vielä hereillä. Niin voinko ehkä vinkata, että tämän vartin aikana on muun muassa järjestetty treffejä ja tapailtu partiopareja ja puhuttu muutenkin ehkä tämmöistä leiriheila-aiheista. Taneli! Olisiko rakkausvartti? Läheltä liippaa. Anni teikki. Joku treffivartti. Ei oo sekään. Kyllä nyt ollaan oikealla alueella, mutta niin. Kyllä löytää se oikea. Minun vihjeiden jälkeen, jos ei ole se alueella, niin oltais aika kaukana kyllä sitten. Jossain jos mikään. Tää on oikein tämä nöyryttävää. Voitte taas. No, löytyyköhän meidän varttia? Se on lemmen vartti. Ai vartti! Sieltä tuli. Mahtavaa. Siis hän veikkas vaan. Ei ihan silkkaa tietoa. Anna tasotusta ne edelle. Jostain takaraivosta se tuli kyllä. Että on selvästi aamulla kuullut lemmen vartti. Taneli vaan kuuntelee. Siellä on Taneli ihan lemmen fiiliksissä silloin. Taneli on itse katsellut, että pyötti lähteä tuonne ensitreffeiden radioon. Seuraavana viimeinen kysymys. Montako kuvaa on lähetetty Instagramiin hashtagillä roihuradio? Et plum. Ei snapkia. Anni. Anni vastaa. 100. 100 on veikattu. Marja veikkaa. Noisko 150? 150 on veikattu. Mä olin sanomassa 150, mutta 180. Oliski. On meillä ainakin 27. Jee, mä sain Ja meillähän taitaa sitten olla, mikä tilanne? Tasapelitilanne. Ei. Onko näin? Sitten meidän pitää ottaa bonuskyssäreitä. Nyt on semmonen kysymys, nyt jos joku ei tätä tiedä, niin sitten hyi. Okay. Ei mitään paineita. Millä taajuudella radio kuuluu? Taneli. 109.7. Ei! Ja aivan ei! Ja voitto tästä.
Mitä käänteitä? Eikö? Nyt oli kyllä ehkä huolimattomuusvirhe. Kyllä selvästi Tarella oli jotain tietoa. Kyllä se... Älä viittiin. Nyt kuitenkin kävi näin, että Anni voitti tämän kilpailun. Tarella tuli toiseksi ja Marja hielosi kolmanneksi. Kiitos kun tulitte kisaamaan. Kiitos. Kiitos. Nyt snap ja rytm is the dance. No niin, mennään. Hei, haloo. No niin, siinä oli 9. haaste ja viimeinen haaste. Joo, taisi mennä silleen, että kääntyi meitsin voitoksi. Eli näillä kahdella on 1 piste ja mulle taisi rapsahtaa 2. piste tästä meidän radiohaasteesta. Jep, eli se on nyt niinku haasteet loppu siihen, kun vikaa päivää vietetään. Niin koko peli meni sit Annille valitettavasti. Yes. Mut hei, kiitos tästä. Kiitos. Olitte hyviä kilpakumppaneita. On ilo. Hyvin meni haasteet, hei. Kiva kun seurailitte. Me lähdetään nyt fiilistelemään mitään päivää. Tästä tulee vielä paljon materiaalia tubeen tästä päivästä. Ja vielä niinku loppuleiristäkin vielä jälkifiilistelyä. Joten muistakaa vielä seurailla tubeekin, vaikka leiri nyt loppuu. Hei. Kivaa loppuleiriä kaikille, yes. Ja nauttikaa vielä, kun voitte. Yes. Moi. Moi.